No mä oon istoja. Istoja. Mä pyörtyilen kovista äänistä. No esimerkiksi just jos niinku vaikka puhelin soi, niin siinä niinku heti sillä ensimmäisellä soittokerralla niin taju lähtee. Sitten toisen kerran kun mä kuulen sen kovan äänen, niin sit mulla niinku palautuu taas taju, että... No ei mulla siis niinku puolisoa oo, niin kyllä mulla oli, mutta ei sit oikein mitään tuukko. No, esimerkiksi siis tosta uudesta vuodesta mä en kyllä perusta ollenkaan, että siis mä pyörtyilen ihan sarjoissa, että papattimatot on kyllä, ne on kyllä pahoin. No mä oon Sampo Matias ja mä pystyn puhumaan vaan ruoka suussa. No just tällä hetkellä mulla ei ole, mä oon työtön, mun unelma-ammatti olisi puhelinmyyjä. Hinta on laillaiset 34 euroa kuussa. 34 euroa. Mä oon jo 10 kertaa saanut potkut. Mä harrastan laulua, tai mä niinku... Mä laulan mieskuorossa. Joutui armas aika. Ja suvi suloinen. No kaupassahan on siellä vähän ikävää, kun ne siinä kassalla luulee, että tänne soittaa niinku valsijat paikalle. Ja ne luulee, että mä niinku syön suoraan hyllystä. Mutta eihän se siitä, en mä sitä tee. Et kaikki rahahan mun menee melkein tähän. Ja et mä kuljetan niinku, mulla on aika iso tollanen muulin peräkärry. No mä oon Esko. Mä oon läheisyyshuutaja. No mä alan huutaa aina kun joku koskettaa mua tai mä kosketan jotain. Mä oon ammatiltani räätäli. No niin, käänny vaan. Tää on käsimitta. Levitä käden. Joo, otetaan tuon jalka. No, onhan minun nyt naisia ollut. Mut ne on yleensä aina lähtenyt. Ei ne jaksa nekään kuunnella. Mut mä tilasin tos just Saksasta 100 kappaletta peltoreita. Pitäis olla pilu hyviä. Niin, jos ne niin sitten vaikka. Tarja, tahtoisin olla vierelläsi kapeessa koivujen. Nurmikko, ranta, lämmin käsi, muuta mä kaipais en. Ois vielä kesä. Pesä. Tarjat täällä on pelkät kylmät kadot, kaupunki sumuinen. Tarja sinä rakas, ikävä on mulla. Siellä missä olet, sinne tahdon. Hei, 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 hei